Tervehdys vaan kaikille blogin seuraajille. Tämä on meikäläisen esittelyvideo. Olen siis Oskari, 23-vuotias maaseutuelinkeinojen opiskelija. Opiskelen tällä hetkellä toista vuotta tuolla Mustialassa. Ja tällä hetkellä pääaineena markkinointiopinnot, joita suoritan tällä hetkellä samassa AgriTeams oppimismallissa. Se on hieman erilainen, siinä ei käydä luennoilla tai tenteissä, mutta siitäkin mä kerron teille kyllä paljon enemmän tulevissa videoissa, joten kannattaa ehdottomasti seurata. Olen aika semmonen avoin ja sosiaalinen tyyppi ja harrastuksena mulla on metsästystä, kalastusta, puulaakiurheilua, penkkiurheilua, tietokoneen näppäilyä ja sen sellaista. Minkä takia mä valitsin HAMKin sitten mun opinahjoksi, niin se oli oikeastaan erittäin hyvällä sijainnilla toi Mustiala itseeni nähden. Se vaikutti erittäin viihtyisältä ja halusin opiskella maataloutta ammattikorkeakoulussa, joten ei voi muuta kuin suositella. Eikä tässä nyt sen kummempia, palaillaan blogivideoiden merkeissä. Muistakaa seurata, joka viikko tulee yksi kappale. Mutta tällä kertaa minä kiitän ne kuittaan, joten moro!